Kuveksi tässä taas tervetuloa tämän videon pariin. Tällä videolla korkataan meidän 2020 satokausi. Ja aloitetaan puinnit siis. Automaatioja se on nyt asennettu. Luultavasti sitä ei ihan vielä käytetä. Ei ole keritty oikeasti yksinkertaisesti sitä kalibroimaan säätöjä, mutta katsotaan miten se nyt menee ilman, että sinne nyt on niinku summis tavallaan asennettu noin asetettu säädöt. Nyt on tää kolmijalka tälle tukiasemalle ja mennään asentamaan nyt edes tukiasemaa vähän johonkin tähän ja katsotaan sitten systeemit. En oikein ole itse asiassa vieläkään varma kummalta puolen mä aloittaisin. Toisaalta jos kumpaakin puolta tänään puidaan, niin sikäli se nyt ei varmasti ole niin hirveän suurta merkitystä, mutta tää olisi nyt mieluusti laitettaas kuitenkin mahdollisimman korkealle. Vinosku. Heinämies, miten sitä sanotaan? Ja onko sen merkitystä sinänsä? Näitä otetaan pidemmälle. Joo, ei oo vaan kovin korkealla sitten. No joo, otetaan se päälle. Joo. Sitten pitää saada tuolla yhteys siihen, mutta sehän nyt ei tosiaankaan vielä näy. Pointti. Boundary. Tämä nyt on se tärkein. Iskä, siellä tulee jo kärrykkä aikana, ollaan aloitettu. Otetaankohan se näitä nyt vaan kauan aikaa. Guidance lineahan me nyt ei sille saada. No. Meidän pitää sille sitten alkaa piirtämään. Ei mitään, aletaan touhaamahan. Tuolta. No ehkä mä en sille edes piirre. No joo, ihan miten vaan. Toi. Kierrokset on minimis uimakone päällä. Kierroksia koneen. Se muuten kun tää automaatti on asennettu, niin se vähän hakkaa jotenkin toi ratti aksilla tähän rattiin. Mä en oikein tiedä. Aina kun tekee jotain nostaa pöytää ja sun muuta. Pointtikela. Puhalli. Pointtiväli. Hommat kunnossa. Pauhti minimi. Kakkosen minimi lähdetään koittamaan. Ensimmäiset tupahat. Sen automaatti on joutu piirtämähän. Sillä itse laitteella. Vaan siellä on siellä RTK noin. Se piirtää. On niin söpön näköinen toi kuimuri mikä siinä on. Mutta tosiaan mulla ei ole uusi versio. Täytyy muutenkin mietitään mikä on
puhutaan tää kääntösäde kääntymisestä, että voidaan se päistöautomatiikkaakin testata. Tai sitä päistöautomatiikkaa. Mä en tiedä, voitaisiin vähän korkeammalta puida. Korkeus ton mukaan se olisi about 10 senttiä, mutta so far so good. Sitten nähdä kuinka tavaraa tulee ja sillä lailla. No, tukiasemaan nyt saatiinkin yhteisen hommat sillä lailla pelaa, mutta se ei välttämättä aivan kaikki siellä joukossa kondikses, että en tiedä, voitan sillä automaatilla sitten koittaa tuossa myöhemmin ajaa, että pistetäänkö pian video paussille ja katsotaan automaatti sitten pelittää, kun päästään sinne asti. Se voi olla, että siinä on parantamisen varaa. Se olisi aika jonkin verran tärkeä. Ei se tosiaan ei ole välttämättä tarvi olla näitä guidance linea, että sillähän voi vaan tosiaan nauhoittaa itse vaikka ajamalla ensin suoraan tai sitten voi vaikka näin. Mä en tiedä, pystykö sitä yhtä aikaa piirtää ja nauhoittaa tuota ajolinjaa ja muista. Tai varmaan ehkä tulevaisuudessa, mutta pystykö tässä päivityksessä, mikä mulla on nyt, niin sitä en tiedä, osaa sanoa. Tää pitää vähän varoa sitten meitä. Paskakaan, mutta ei nyt mikään erityisen hyvä.
miten mä osaisin sanoa, mutta tosiaan on sitä huonompiakin ollut ja voisi olla huonompi, mutta vuosi on toki ollut aika hyvä ja tämäkin on saanut lisätyppiä Jara Hänseen tuon urakointina Suomen Jara, Suomen Salpietaria ja sillä lailla, mä jotenkin olisin ehkä olettanut parempaa satoa. Mutta huomioon, että muuten tähän niin syksyyn asti ne muuten on ollut kuitenkin aika semi-optimikeli. Mutta tämä nyt ei olekaan ehkä meidän parasta. Ja tuolla reunempana siellä niin kuin näkee silmilläkin. Toki mä en tiedä, tänä vuonna on ollut vissiin paljon sellaisia kasvustoja, että se paljon mitä silmillä näyttää, niin se ei siitä ei oikein näe sitä satoa. Että mittareilla pitänyt enää, kun näkyy koko ajan, että paljon tuhoa satoa, niin sitä se ei näe. Mutta siis, jos näkis, niin silmät saattaa huijata, että vaikka on tosi hyvän näköistä. Toki sehän on tärkeää meille majusselle ja sitten muutkin, kun katselee, että ai jättä, kun nätin. Siinä on kovan näköinen, hyvän näköinen kasvusto, mutta se ei tarkoita välttämättä sikäli, että se on hyvä. Mutta on sekin tosiaan hyvä plussa, että se näyttää hyvältä. Kanto on vähän sellaista sekaista, mutta tuolla tonnepana oli kyllä niinku parempaa ja äänistähän niinku päätellen, niin siitä rapinasta tavallaan kuulee sen vähän sen satomäärän tavallaan, kuinka paljon rapisee menee tavaraa tuolla läpi. Niinku tossakin niin nyt on mukaan, niin ei tuu haukia eikä päällekkäin oikein yhtään ja ehkä se ihan pikkasen jättää. No nyt se jättikin haukia. Tuolla se on vähän itsekin näin, että jää haukia. Aika hyvin siellä on pohjasäädötkin jo kyllä kuitenkin. Ei, niin kuin, tosiaan kun niille nyt ei ole tehty mitään. Ja, tai siis sillä lailla, että vähän tietysti mitattu, mutta ei kummoisestikaan ei ole nähty sitä vaivaa edes testata. Niin ottaen huomioon sen, niin miten hyvin se jo näyttää, että sitten kun tehdään se, niin voi olla, että jää aika vähän, aika pienet on senttimäärät, mitä pitää hienosäätää, että saadaan tämä menemään optimaalisesti. Että jollain muulla videolla sitten katsellaan, kun automaatti menee optimaalisesti. Mutta mäkin olen nyt niin paljon, ja tuntiaika tulee olemaan vähän huono, kun tavallaan se alkoi näin myöhään. Ja toivoa, että nyt on sitten keliaantunut. Mäkin olen ensi viikolla sitten pois täällä kuviosta jonkin verran keskiviikosta sunnuntaihin ja Finmetko-reissuja, kaveriporkan reissuja, tiistaina työreisuja sillä lailla, niin se vähän sitten iskelläkin on syynsä julkisuuteen sanoa sen enempää yksityisasioita, mutta syytä minkä takia on sitten puhuineella pois siinä jossain vaiheessa näin, että tää on vähän erilainen syksy, mutta puintiaika nyt sitten turvasti tämä. Toivotaan nyt tosiaan vaan, että pysyis kelit kuivana. Täällä on tosiaan satanut ihan todella paljon ja sen takia ihmetellään, että miten puintikosteus on niinkin pieni kuin 17. Se on niinku todella ihmeellistä tällä hetkellä. Toki eilen ei ole satanut eikä tänään, mutta eilen ei ole juuri tullut. Tänään nyt on jonkin verran enemmän, niin olisi voinut. Aurinko nyt on kumpanakin päivänä paistanut, mutta se on satellut niin paljon, mutta toki tää on pystyviljaa ja ohraa. Toki se riippuu varmasti mistä kohdin koittelee sitä kosteutta myöskin, mutta iskä tulee siellä jokin toiseen kärryjen kanssa tuolla justiinsa. Ei mitään. Mä kiitän joku tämän videon osalta. Katsokaa vielä jos kiinnostaa, niin Ronemanskua tähän loppuun mä vielä laitan, jos mä saan iskän puimaan vähän, niin mä pystyn rauhassa keskittymään siihen lentämiseen. Ja
tehdään parempaa matskua eikä riskeinä, että drone osuu johonkin. Tässä on kuitenkin aika pieni tavallaan se lentotilakin, että ei ole niin valtavalla isolla altialla on paljon turvallisempi lennellä. Lennellä samalla kuin itsekin puistossa. Näin muuten näillä sanoilla me kiittää ja kuittaa tämän videon osalta tosiaan vielä drone matskua. Moikka moi, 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 moi